Sitä onkin pitkään, kun mä viimeksi olen jatkanut videota tehdä ja no... Mä ajattelin, että nyt mä tässä pelannut Terraria, kun siihen tuli sitä... Tai tuli tää päivitys ja mä en ole sen jälkeen oikein pelannut. Tässä on tällä hetkellä myös tämmönen kiva pikku eventti, niin Slime Raini. Ja mä ajattelin, että mä hojan nyt tässä niin, että kun tässä yleensä spammaa tämä Slime King, niin mä hojan sen expertti-versio. Tai expert, niin. Expertillä hojan sen. Mä olin positiivisesti yllättynyt tässä, että niin, tästä expertistä, että niin, se on oikeasti haastava. Bossit ei ole, siis bossit tekee jo jopa kinkua, että ne ei ole enää mitään niinkö silleen. Tai ne ensimmäisetkin. Ja niiden kanssa voi kuolla. Kuolla se helposti. Että mullakin on tässä hyvin endgame-kamaa. Ja mä menasin mille Skeletorille. Skeletorilta menasin ottaa kunnolla turkkaa. Tosin se johtuu osittain ehkä sen takia, että mä olin maagi. Mulla ei ole iso defense, mutta sitten tekee paljon vahinkoa. Ja tämä veikka, että muu varjo olisi vaan piessyt sen. Välittämättä oikein vahingosta. Että sinänsä kiinnostaisi vaan olla leski hoitaa tässä videolla, mutta mulla... Mä kaivoin just sen tieni helvettiin, mutta mulla ei tota huide voodoo dollia, niin satuu olemaan tässä maailmassa mukana. Niin se ei täytyy ihan tälle samalle videolle mennä. Mutta mä toivon ainakin, että tässä Slime Rainissa tulisi meidän hyvä ystävämme ylinnas Slime. Että saisi vähän heitettyä kultaista suihkua hänen päällensä. Mä tosiaan vähän flunssainen olo, että niin ääni menee tulee koko ajan ulos. Onneksi ei yskitytä tai muuta vastaavaa niin paljon, että pystyy sitä videota tekemään. Ja yksi, mikä takia meidän nyt tarvitaan siis, että videoita niin paljon pystynyt tekemään tai jaksanut tehdä, niin on ollut se, että mulla on paskaa. Se on ainakin yksi, mikä mulla aina vähän vaikuttaa. Toinen, mikä mulla sitten, tai mitä on itse kokenut, niin... Tai no, mulla on vähän sosiaalinen elämä muuttunut. Että mulla on ollut paljon enemmän niitä tätä... kamaa tai asioita, mitä tehdä. Siinä tuli pinki. Mutta niin, ettei oo koneelle jaksanut mennä oikein. Tyhjätä inventoriota. Tämä on sitten Day Blue Seed. Siinä vähän räjähti. Nyt on maailma minun mukainen. Ai niin, jotain täällä. Se on hyvä, kun puu on niin korkea, että siitä pääsee avaruuteen. Missä on Grasslandi? Tää seuraava Grasslandi tuolla. Slime Rain muistakseni niin on koko yönkin yli, että... Tässä pitäisi olla mikään... ongelma. Mutta tämä maailma on ollut hyvin jännä, kun tässä on aika paljon korkeuseroja tässä maailmassa, että nytkin äsken mä kuulin madon, niin olisi ollut jännä, jos mato olisi tullut maan päälle. Niin sanotusti.
Vittu. Mutta joo. Tuollainen välillä kuuluu tuo lainamisefekti. Kuulee, että kuinka matoa sieltä tulee. Mutta joo, mä toivoisin, että se on jossain... Tai siis Slimerengissä niin... Kingslimein spawnautuuko, että sä tapaat tarpeeksi monta näitä... ...pusiipäitä, niin mä ajattelin, että sä tapaat vaikka kaikki. Ja se on hyvä, kun mun tää kusisuihku lentää niin pitkälle, että mä otan täältä kaikki hengiltä. No niin, katos. Kuka se sieltä? Ja sitten tietenkin tässä niin nuo bossit kestää paljon. Mä oon tottunut tappaa näitä mun piilalla. Heitäkö Kingslime päihittää niin lämmä loppuu Slimereen? Juuanpa vaikka tuosta turhaa tommonen, löytyyks täältä jotain muuta hyödyllistä? No mä otin nämä jotain tosi turhaa. Materi, mitäs mä tässä... Noniin, Treasure Pack. Päki. Ja yksi syy, minkä takia mä en ole videota nyt vähän aikaa tehnyt, on se, että mä en oo pelata mun sängyllä. Se ei oo kovin mukava tunne. Demonator... Se vois myyä. Bannereita mä en tarvi, vaikka mä tiedän, että siinä... Mistä saa niitä? Ai niin joo. Se on Solidifierikin saa tästä. Onks mulla... Cool. Ninja Pants, Menacing Royal Gel. Käyttämään tarvitsemaan sitä osaa. Niin joo. Slimit on ystävällisiä, no sehän ei oo mikään hullumpi esine. Epäpyhät nuolet. Mä en muistanut, että mulla oli näin paljon näitä vitun manapottujakin, että pystyy vaan... No, sanalla sanoen raiskata kaikki, jotka tulee lähemmäksi. Jep. Oho. Tähän muuttui kiitolliksi. Spike Ballistakin saa hyvin rahaa. Manaa kristalleja maa ja saa... tulee banneri vielä. Oho. Tätä mä en tiennytkään. Mikä tää hyöty on? Useampi. Eikä tää niinkö webslingeri, paitsi että onks tää upgradeattu siihen, että joo, täällä on 3. Webslingeri upgradeatti, niin siinä pystyy any number of, niin näitä kakkoja ampumaan eteenpäin. Dualhookista mä tykkään sen takia, että se rungi on vaan niin vitun pitkä. No mä en oo sienimiehiä. Saan ninjahousut, ne voi myyä. Mistä lähtien näitä on ollut statit? Kiintoisa. Joo, ei siis tähän ole ihan kiintoisa upgrade. Tämmönen full ninja puku on näemmä nykyään paska, joka antaa stattejakin. Mutta joo, webslingeri,
Saatta. Ei pysty käyttää webslingeria näemmä. Jos on ekuipattu, ne kuipataan. Mutta niin, tosiaan webslingerissä pystyy any number of näitä kavereita ampumaan. Se rupee sitten poistaa niitä vasta, kun ne menee semmoseks, miten se sanotaan, liian pitkäks. Että ne ei kestäis enää sitä NS-rasitusta. Että näin. Nyt on suunnilleen kaikki muut hakattu, paitsi Wall of Flesh näin. Prehard mode bosseista. Mikä on sinänsä ollut ihan... Eye of Tulu yllätti niin vaikeusasteella, niin mun toisella hahmolla. Semmosella, jonka mä aloitin. Ja siis jonka mä olen pelannut vain ekspertissä. Että se on niinkö... Se on kaikki kamaat joutunut grindaamaan itselleen ja sitten ottaa kaikki bossihaastet ja muut vastaavat. Ja tosiaan... Oli kyllä yllättävää, siis... Normaalisti semmoinen ase, mikä mä voittaa, siis mä kokeilin sitä erikseen sitten vielä niinkö ei-expert Eye of Cthulhua, niin ei-expert Eye of Cthulhu meni ihan leikiten. Mutta sitten tämä expert Eye of Cthulhu toi suoraan sanotulla tappanut mut varmaan jo kolmesti sillä hahmolla. Että se on hyvin niinkö vaikeusaste noussut tässä expertissä. Ja se on minusta hyvä, koska niin siinä joutuu tekemään enemmän vaivaa. Se on niinku enemmän, miten se saattaisi realistia. Kyllähän se on siinä, että jos semmoinen jättimäinen silmä, joka yrittää syyä sut niin sanotusti, jolla on isot hampaat ja suu, niin kyllähän se on siinä, että semmoinen sellainen niin yleensä tappaakin sut, että sulla saa aika legendaariset aseet tolle ja mulla on tällä hetkellä niin enchantattu, miekkaan isketty swordi. Että se on jo ns. Aika legendaarinen. Mutta joo. Kiitos tästä, kun katsoitte tämän videon. Ja Jupetis kuittaa. Sorono. Tapetaan vielä tuo zombi. Kusi suihkulla. Mutta Sorono. Ja hauskaa loppuelämää. Amigos, Jupelis täällä taas, moi! Tänään jatketaan taas Terraria, sama paikka, sama aika. Tämän Slime Rainin jälkeen mulla tapahtui tämmönen hauska fakta, että no, Goblin armeija päätti hyökätä tätä. Näin sanotusti. Ja kaikki tietää, että Goblin armeija on aina, tai se on aina yhtä hauska. Näitä kusiasia pääsee aina tappaa itse ihanasti. Jos mä olisin vaikka täällä ja suihkuttaisin niitä tälleen kauniisti. Rain down of some fish. Suoraan sattuna kusisin vaan niitten päällä. Eihän ne tässä, ei niillä nyt oikein tässä mitään muuta vastaa sanottavaa. Kyllä tää on vaan tää kusisuihku ehkä paras ase, minkä mä tiedän. Sen lisäksi, että se on kusisuihku. Niin se tappaa kaikki, tai osuu kaikkiin eessä oleviin. Eli toisin sanoen hyvin tappava kusisuihku. Ja sitten ne räjähtää aina niin kauniisti palasiksi. No niin, nyt jätket hei. Mä muistin sitä, että tähänkin on tullut niin omaa pikkunen niin bossiinsa. Toisaalta mä en muista, että oliko se, tai minibossi, mä en muista, oliko se hard modilla vaan, mutta muistakseni on. Ja tuohon pilaatti-invaasioon tuli tää Flying Dutchman, jota vastaan mä en oo ottanut. Vielä.
on vittu kuollut. Ja nyt mä sain nää valoflessi, että joo ei kuoli. Perkele. Pitäis hyppää samaan mospittiin goblinien kanssa. Black lens. Jonka mulla on tää armorsetti, joka hiilaa mua niin tai hiilaa hahmoa, jolla on vähiten HP:ta kaikista mun tekemästä magic damagesta. Elikkä toisin sanoen, jos mä pelaan soolona, niin yksinkertaisesti se vaan hiilaa mua. Mutta joo, se helpottaa hyvin paljon näitä bosseja, jotka tekee paljon lämää, ja sitten varsinkin jos on tää perinteisin setup, eli on tankki, sitten on tankin lisäksi on tämä magia archeri, niin se on sitten siinä tosiaan, että niin tankki menee ottaa vahinkoa ja agroa, saa paljon turpiinsa, sitten maagin niin vahinko hiilaa sitä. Archeri sitten vaan menee ja krittaa hyvin paljon, eli maagi on tässä pelissä aika hyvin tämmönen hiilausluokka. Että se ei oo sen kummempi. Solidifier ja Skymilli mun pitäis viedä toiseen maahan. Muutakin vähän paneskella täällä lisää, mutta ei tullut mitään välibossia. Mä oon lukenut nämä väärää infoa tai vääriä huhuja. Kuulu hyvin väärin. Mutta seuraavaksi varmaan voisi Dungeon Gravli tai yksinkertaisesti hakea se Voodoo Dolli ja tehdä tänne jonkinlainen kämppä kuidelle, että se pystyy johonkin spammata. Mutta Jubelis kuittaa, Sorno. Nähdään ensi videossa.